No terve. Aika näpäkkää pikku pakkasta piteilöä tässä. Onko tässä joku 22-23 taitaa olla tällä hetkellä. Tänään ei ole tainnut pyssykin alle 20 asteen. Että miten sanotaan alle 20 asteen, jos on alle -20 asteen, jos on kylmempää kuin -20. Eli ei ole ollut lämpimempää tänään kuin -20. Mutta tärskäytin tuossa Rislin tulille. Pikkusen piti apuvirtoa antaa. Täällä tajusin varmaan muutama viikko on tullut ajettuunkaan. Niin on vähän akku. Ei se tyhjä ollut, mutta ei oikein jaksanut kunnolla pyörätten. Siitä se tärskähti ihan hyvin. Tänä talvena on aika vähän tullut Rislillä ajeltua. Aikaisempina talvina, no viime talvenakaan ehkä ihan niin paljon, mutta jossain vaiheessa silloin tuli, niin melkein päivittää aina vaan. Nyt on kyllä hirveän hiljaa. Mitä se makko on vaan, niin eihän sitä koe ajele makko. Mitäs tämä laittaa tuohon keulalle? Poika tuli nimittäin koulusta ja sanoi, että auroisitko se iskä hänelle vähän luistelurattoa tuonne jäälle. Niin mä sanoin, pitäähän se lähti. Vähän onhan tuo kuivakka keli, mutta aurataan. Pääsee poika liikkumaan. Vähän sokaat ja tapit poikkeen. Sitten vietetään tää tänne vaikka. No. On se varmaan heitettävä rukkaset pois, ei näitä tappia koske rukkaset. Ei se oo sillä päin. Ei se hänksöttää. Ui. Sitten sokka. Jees. Sitten vielä tää vinssi. Ei tää tulloo tää. Joo, eli tämmöiset systeemit siinä tosiaan on. Tappi vaan tuosta läpi sokka. Tässä on alun perin semmoset, painettiin niin täältä puolta painettiin ja sit se käännettiin tuonne taakse semmonen lenksukkava lukko se niinku napsahti, mutta ne ei oikein tahtonut ne välillä satto irrota ja näin, niin sit mä tein ihan vaan tapit ja porasin reijän. Tässä on sitten keulalla tää, mistä nostetaan. Katsotaan noussako. Hyvin nousu. Eli semmonen. Sieltä sit nappia painamalla, niin vinssillä siejetään tätä. Tämähän on tässä tämmönen aika niinku pitkä runkonen. Niin kun näette, turhan pitkä runkonenhan tää on tälleen pyörillä, mutta kun tää on tää puskulevyn runko, niin tää on telojen kanssa suunniteltu. Eli silloin mulla on telaat tähän mönkkiin, ja kukaan ei tiennyt. Telaat on sit sen verran pitemmät, että sit semmonen perusmalli lyhyt runkonen puskulevy, niin ne telaat ottaa kääntyissä siihen kiinni, niin pitää olla tämmönen pitempi. Tää on aika tämmönen sitten keulapainoinen, mutta ei tällä nyt tosiaan sitten tuu ajeltuu silleen, että hirveästi pyörien kanssa. Että kyllä yleensä on ollut talvella sitten telaat paikallaan, mutta nyt on niin vähän lunta, että en ole niitä vielä napeloinut. Kahottaan tarviiko tänä talvena napeloijakkaan. Joo, ei muuta kuin vejetään vähän tuupi huivia tänne, niin ei pääse viima käymään hirvisti niskoloihin. Vetoketjut kiinni.
Onko vähän tiukka kaulus? Sitten vielä tämä kypärä, niin suojoo tääkin vähän. Oi vitsi, nyt on kyllä aika tiukka paketti. Painaa korvia sille, tai kuule mitään. Lähdetään liikenteeseen. Katsotaan ihan ekana, että mikä meillä on täällä jäätilanne, että ei lähetä tänne hirmu syvälle vielä. Syvälle, ei tässä syvää ole, mutta sen etemässä ennen kuin tarkastetaan. Mulla on tässä tuura mukana, niin koputellaan tällä. Ja jossain vaiheessa tähän aurasin nimittäin tai työnsin lumikolalla, silloin ensimmäisiä lumia. Mauri tässä luisteli ja näin, niin varmistetaan. Kyllä täällä jäätä on. Koputellaanhan siihen vähän. Ei alkaa yhdellä iskulla läpi. Muutamalla männö. Paljonhan siinä on. Ei yllä sormenpietoinen, 20 senttiä, pitkän matka. Varsin 15. 15 tänä päivänä. Uskaltaa tähän aurata ihan hyvin tähän rantaan. Ei tää etemmäs nyt ole tarkoitus lähteä. Ei kannata lähteä tuonne etemmäs. Tähän voidaan aurailla. Tässä on niin vähän vettäkin, että hukkumaan tähän ei pääse. Tietysti ei se ole kiva koneetta upottaa pieneenkään vetteen, mutta ei uppu kone tällä jäällä. On riittävästi. Käy vaan auraille. Elikkäs tämä käännetään nyt sit ihan aikaa vähän kulumaan täällä. No. Nyt siinä on kulumaa, niin puskoo sivulle. Tästäkään ei kyllä paljon ole enemmän riesaa tästä kypärästä. Vähän lämmittää se.
Ei se nyt niin kylmä, kun laittaa vaan vaatetta pieleen. Tosiaankin niin vähän karkea on tuo pinta, mutta me nyt luulen, että tää varmaan ajaa tässä asiassa. Mutta nätti se on aina kun aurinko laskee, niin tälleen pakkasella tässä järvellä kohdalla. Ritinä kuuluu. Mut silleen niinku ihan hyvä pito oli, vaikka on tuommoiset melkein Silestone renkaat on tuossa mönkiässä, että noissa ei enää paljon oo. Eikä tietysti muutenkaan jäätikällä, mutta kumipien niin hyvin. Mutta nyt on niin karkea ja tämmönen niin kuiva, että ihan hyvin. Ei tuu paljon tuossa niinku vientänyt mönkin jääkä poikittain. Tuolla sitten missä on nuo vanhat reunavallit, mitkä olin kolannut, niin siellä alkoi pikkusen juputtamaan. Mutta ihan hyvin meni joo. Eipä siinä sen kummempiin, niin myö vissiin tullaan vähän luistelemaan vielä tänne. Mauri soitti äsken, jotta joko on kaukalo valmis. Niin tullaan luistelemaan. Ei muuta kuin hyviä viikonloppuja kaikille, niin pallaillahan tuossa. Ei kun morjes.